Voren. Nee, ze hebben zooi katastroof. En dat is daar aan voor. En dat kan niet zo lang naar de hele mensen. On laatst nog Facebook-sivulla Prodigy soittaa tuolla Spotifyssa. Tosta se ottaa nyt ja se menee nätisti tuolta tuonne koneen kylkeen ja sitten siinä nettikameraa ja mitäs tuo kolme, niin tää hiiri on kolmas. Siellä palaa ja sitten valo. En mä osaa tämmöisellä, vaikka näitä on vittu kolme. En minä enää osaa läskiä. Siinä on viinaa. Tuolla on viinaa. Toi telkkarikin huutaa niin vitusti. Ja noi stereot. Se on muuten alaselänä tuo verho. Vittu vähän nöyrästi tehty, kun en oo saanut niitä tuonne kiipeiltyä. Mutta onneksi hapuja on, kun pyytää. Sitten tuolla on taas pojankuva, näyttö. En mä sitä näyttöä tuolta kohdalla. Kyllä tuolla pärjää näin. Ja pihalla on lunta. Se on moro.